kyllä taas oppii vitun nopeasti. Tällaista kehittyy ammattilainen asialle. Kato, me ollaan oppineet. Saatana, tulee skillsejä. Eli Gigantti kertoo vähän sen elämästä ja sen lapsuudesta. We are back. Testo ori. Tervetuloa Testradarsin pariin. Tänään, olisiko tää nyt 7. ohjattu nyrkkeilytreeni kaiken kaikkiaan. Me ollaan saatu jättiläinen tänne. Hänen nimensä on, tai lempinimi on Gigantti, eli jättiläinen. Läppähän siinä onkin, että pana 51 kiloa. Muistatte hänet edellisestä, mä sparrasin hänen kanssa. Vähän taustaa, hänellä on yli 100. Kuinka sinä luultavasti boksipositiin? Yli 100 ottelua. Epositiin 13 MMA. 12 vittoria, 10 derrota. 13 MMA-ottelua ja 12 MMA-voittoa. Hänellä on nyt tavoitteena vähän mennä tuohon MMA:han ja ehkä unelmalle päästä UFC:hen. Hän tuli tänne nyt viikonlopuksi. Mulla en tiedä yhtä mitä tapahtui, niin katsotaan mitä käy. Eikä aleta treenaamaan. Fuck. Gigantilla on temput hallussa. Bom, bom. Oh. 30 sekkaa. Tää on paskaa 20 sekkaa. Eikä ollu. Aatel omaa jästin. Ischö. 3 minuuttia. Treeny siinä. Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hanki tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Voice.
trabalhar a tropa. Pá, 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 pá. Respira. Ah, fechou? Entendi. É muito bom. Quando tu pegar mais ritmo, faz pelo menos 4. Vou pegar um. Knockout. Knockout. 30 sekkaa, 30 sekkaa. Hyvä. Jaksat kyllä pitkään. Yllätyin itsekin. Gigantella on kyllä ihan hieno fysiikka. Eh? Eli kanssa sun fysiikka. Siin. Buona. Agora vamos começar o treino. Agora vai a parte técnica pra ele. Tá bem aquecido, tá bem? Com a adrenalina lá em cima. Huippukunto. Joga. Ó, eu sabe pentear cabelo. Eu faço assim, ó. Joga. Vem, ó. Bem devagar agora, vai. Devagar? Câmera lenta. Ó, joga bem rápido. Pum, pum. Então, egg. A mão passou, eu caio e jogo. Vitu toi nopeus. Niin jo. Velocidade muito rápido. Eu falo press. Elikkä, nyt opetetaan uusi juttu, mitä mä opin nyt. Elikkä toi ensimmäinen lyönti ei välttämättä tarvi osua, mutta se blokkaa näin näkökentän. Ja sit seuraava tuleekin pau! Eikö se idea ole siinä, että mä tulin, kun voi hyökkää, jos sä oot hyökkää, blokkaa näkökentän pau! Niin se ei näe, koska se tulee suoraan naamaa. Niin täältä, sit mä oonkin täällä jo lähellä. Ja nyt harjoitellaan vähän noita suojauksia, mitä mä nyt koskaan vielä harjoitellut. Mä en oo yhtään tiedä, miten suojataan. Joten nyt opettiin paljon uusia, elikkä miten sä voit siirtää osumat, blokkaa etukädellä, kyljet, maha. Eikö nyt ole uusi juttu. Nyt hän siirtää 3 minuuttia roundeja. Hän lyö, mä suojaan. Tekniikkaa, ei ihan mä suojita mitään. Eikä tekniikkaa hän lyö, mä suojaan. Mä lyö vetoa, mä pääsyn ja unohdan mitä pitää tehdä ja kohta käy jotain, mutta yes. Sitten toka rundi vaihdetaan osapuolia. Tosiko me saa rotessa? Niin... Não ia lá nem ver. Agora é sua vez. Vai na costa. Eu gosto de fazer bastante. Aquela vez nós fez lá na corda. Lembra que se bateu eu fiquei só defendendo ali. Olhava, batia, olhava, via a mão vindo, erguia, baixava, tirava. É, eu aprendi muito já. Muitas matemáticas. Cara.
tykkää. Tää voimaa. Quando pega, quando eu tenho pancada forte, eu uso como treino pra mim. Eu consigo absorver a pancada. Se ele me acerta, com o peso dele, consegue me acertar e eu não cair, cara, do meu peso, não vai me derrubar. Kyllä taas oppii vitun nopeasti. Tällaista kehittyy ammattilainen asialle. Ihan perseily se itse vittu yrittää perseilyä. Tää on just sama näkys kuin ihminen menee salille ja kyllä mä nyt vittu osaan treenaa. Ja sä menet sinne heiluma ja no sit sä et kehity. Tai sä kehityt ihan vitun hitaasti. Kaikki se työ ilman palkkaa. Ei ketään kiinnosta mennä mihinkään töihin kanssa. Sä oot vaan 20% palkasta. Tässä on sama homma. Et lähden tökkinyt itseään noin nyrkkeilykuvia. Kun ei sit vittu katu ite tarvisi hänen kaltaisen ihmisen tänne. Vetää näitä treenejä ja opettaa. Ja aina kun mä oon mennyt näihin, niin se on niinku level up. Ja kun se olis videopelissäkin uuden levelin, niin uudet talentit. Talenttipuut. Vähän sama kuin, että aina kun mä treenaan sunkaan, niin level uppaa, oppii jotain uutta. Ja erilaista. Eikä se tarvi olla vaan mikään mestarikaan. Mäkin opin aina, kun mä oon treenannut niinku lukuisten ihmisten kanssa. Tässä nyrkkeilyt on ehkä huomannut, aina vaihtuu se tyyppi, kenen luo mä menen. Mä imen jokaiselta vähän sen aina. Kameleontti. Täältä mä opin omia juttuja. Claudialta opin omia juttuja. Tonilta oppinut tosi paljon juttuja. Brunolta opin omia juttuja. Kaikki vähän opettaa, oppii vähän niiden juttuja. Sama mä tein kehorakennuksessa. Et, niinku, treenasin toisten kehorakenteen kanssa. Kävin eri valmentajien kanssa. On käyty Carl Liiton kanssa, on käyty Mika Nyyssölän kanssa, on käyty Valdemarin kanssa, on käyty Doria Yatesin kanssa. On täällä Brasiliassa parin ammattilaisen kanssa käyty, jota te ette välttämättä tiedä. Ja oppinut sillä niinku lukuisilta mestareilta ja kehorakenteilta aina, että se on se paras. Et siinä vaiheessa, kun oma ego sanoo, että kyllä mä en vittu osaa ja häntelää tän, niin no se sun egos stoppaa sen sun kehityksen. Mä oon aina ollut se tyyppi, joka menee aina viisaamat kysyä apua. Opeta mua, kerro mulle. En mä sano, että mulla ei ole ego. Kaiken meillä on ego, ja vaikka kuinka on ego kuolemia psykedelien kautta tehnyt, niin ei ole semmoista asiaa kuin ego kuolema. Sitä ego voi droppaa vähän se. Sekin, kun sä menet saamaan turpaa joltain, niin sehän on paras egon tuhoja. Jokaisella tippuu ego sen jälkeen. Mutta se aika pikkuhiljaa kehittyy takaisin siinä. Niin kannattaa muistaa ihmiset, että jos te haluatte osaa ja oppia uuden taidon, niin me hakee apua sellaiset ihmiset, jotka sen osaa. Aina kaikki ei ole hyviä valmentajia myöskään. Vaikka sä oot maailman mestari jossain lajissa, se tarkoittaa, että hyvä valmentaa. Voi olla lukuisia parempia valmentajia, jotka osaa valmentaa, osaa toimia ihmisten kanssa, osaa näkee ne asiat, virheet ja osaa opettaa ja yhdistää ja selittää ne asiat, opettaa ne asiat. Et hyvä urheilija ei välttämättä tarkoittaa hyvä valmentaja, mutta silti sä voit silti oppia jotain. Vamos? Vamos. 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 Fazer mais um, tá? Pra descansar e a tarde nós treinando. A mesma coisa, só que eu jogo jogar. Eppojen ruokinta meneillään. Em vez de jogar em cima, fucking ei. Fucking ei. Mulis kiikkulis. Jerby. Yeah.
tira mais um pouquinho. Aê, pê, isso aí. Boa. Oliko se siinä? Joo, oliko se siinä? Jep. Älä mene pisin nurkkeen. Hyvin pärjäsit. Siinä niinku... Kun aluksi tehtiin niitä lyöntejä, niin... Siinä väsy. Vähän verensokerit alkoi loppuun. Mä en niinku enää ymmärtänyt. Mä menin niinku puoletan ohi lausesta. Niinku, jakson keskittyä, mutta jotenkin niinku... Silti jakso oppii. Sitten mennään illalla varmaan buffaa syömään. Yeah. Nos teemos uma muito bom buffet. Eh? Buffet livre. Eh? Com churros e carne e pizza. Meu Deus. Vamos comer hoje de noite. Eh? Aí eu passei 2 anos cortando... Aí eu cheguei, consegui chegar. No terceiro dia a farofa estragou. Ele gigante querido mais sem elamasta e sem... Lapsuudesta ja 16-vuotiaana lopetti koulut. Vähän sen takia, että se voi mennä töihin ja ostaa vaatteita ja kaikkea mitä tarvii. Ottelin niin ihan kuin myös nyrkkeilemään ja tälleen, treenailemaan. Se tienasi joku 3 euroa päivässä tyyliin, niin kuin, että se leikkasi ruohoa koko päivän niin jollain sirpillä hakalla. Ja koko päivä duuni ja sitten juoksi nyrkkeilytreeneihin ja sitten tuli takas vissinkin sai niin kuin että sai sen 3 euroa päivässä ja sitten vissinkin ruuat siihen päälle ja asumiseen tällä tapaa, mutta ja nyt hän niin kuin hänen elämä on paljon parempaa. Elää arvokkaammalla paikalla Balneário Camboriússa, joka on vähän niin kuin tän Brasilian semmoinen niin kuin Dubai niin sanotusti, ja se eli siellä pohjoisessa, missä on huomattavasti köyhempää ja nälänhätää ja näin edespäin, ja sieltä on jo upgradeannut toki tässä 15 vuoden aikana tähän pisteeseen, ja nyt hänellä on niin kuin hyvä tausta tämän kamppailun kanssa ja omat pikkustudiot, mistä hän opettaa nyrkkeilyä ja näin, ja nyt hän yrittää päästä UFC:hen, että sillä on vissiin ihan hyvä semmoinen potentiaalinen väyläkin sinne, mitä sä puhuit tuossa, connectioneita sen suhteen, ja miettii siitä, mitä se tulee sitten saamaan niin kuin UFC:ssä, jos se sinne joskus pääsee näin, niin se niin kuin upgradeammin siitä, että sä teet 3 euroa päivässä. Se, että sä teet sen 10 000 euroa ottelusta tai jopa 100 000 euroa, jos tulee vähän parempi bonuksi. Niin kuin, että tässä on se todellinen niin kuin, tarina siitä niin kuin, oikeasti level 1:stä. Ihan kylmät väreet tulee, kun miettii, että jos tämä niin kuin, onnistuu tässä hänen unelmassa ja upgradea elämänsä, hänellä on poika myös ja näin. Niin kuin, että tappelemalla, kirjaimellisesti tappelemalla häkissä gladiator-tyylisesti mies vastaan mies. Siinä on niin kuin, siinä on oikeasti niin kuin mies, mä sanoin, että vittu, saatana Suomen päätöksen mikki hirti. Pullahiiri kanssa, että valittaa sitä saatana syömishäiriöstä ja saatana, kun ei ole sukupuolineutraalit liikennekyltit sun muuta, vittu pullahiiri kanssa. Siellä saatana hyvinvointivaltiossa valittaa niiden kolmannen maailman ongelmista kuin tää ja niin kuin, Tätä mä meinaan, kun mä oon täällä Brasiliassa elänyt ja nähnyt näitä juttuja, niin kuin, että sen mä kuuntelen näitä somessa ja suomalaisten ihmiset laittaa mulle joka päivä somessa viestejä, kun sitä tätä ja tota. Ja antaa toki hyvää perspektiiviä omiin ongelmiin, missä minäkin päivittäin välillä valitan, kun vähän masentaa sun muuta ja kaikennäköisiä stressejä sun muita, niin tää kaveri kyllä inspiroi mua tosi paljon, että tota, huikea tyyppi. Ja hymyssä suin koko ajan ja iloinen ja että tota ja hän on siis elänyt tällä tavalla landella nimenomaan niin kuin sanotaan hevosia ja possuja ja lehmiä ja kanoja ja sun muita hoitanut, että tota mahtavaa, jos me joskus nähdään hän tuolla Amerikassa huippujen säässä, että olisi hienoa, ja siinä on niin kuin hyvä inspiroiva tarina kaikille. Miettii sitä omia elämän ongelmia sun muita, että Suomessa ei viitetä tehdä niin kuin hanttihommia tai jotain. Sitten eletään jossain saatanan
Kelan kanssa tuilla sun muita. Täällä ei sellaisia joo, että täällä jos ettei töitä, niin ei tule myöskään leipää pullaa sit naamariin. Että tota, maailma on raju paikka ja tää kaveri on kirjaimellisesti tapellut itsensä kohti vuoren huippua. Niin mä arvostan tuommoista tosi paljon, eikä valita. Että tota. Mutta eka reeni tehty, nyt syödään, levätään hetki. Sitten tehdään toka reeni ja tota, sitten mennään illalla buffeeseen syömään. Mä en oo ikinä hyppinyt hyppynaruilla. Mä oon hyppinyt lapsena. Mä en lapsen osannut, mä olin liian lihava. Mä ihan rehellinen, mulla on eka kertaa kuvata tätä videoa, niin mulla on ikinä mennyt näin hyvin tää hyppynaruilla. Oi. Mä en ikinä ollut näin hyvä. Mä viime videossa, kun kuvattiin tää viime treeni, mä olin ihmeessä, mitä vittu. Vittu hieno, mä onnistun tässä videossa kerrankin. Vittu hyvä. Mä astin pidemmän hyppynaruinkin vaan sitä varten, kun sä yhden pitää pääs koko ajan jalkoihin. Joo. Mulla kramppaa vittu etureidit. Nytte? Joo joo. Hyvi vittu. Tein kramppana mä got triceps. Hä? Tein kramppana mä tein. Tein kramppana. Eh? Kramp. Moi. Auttaiskohan joku, en tiedä mikä. Sove, sinu de? Paili movimenta on sondi sondi. Oh fuck. Ei is. Okei. Tamo, tamo. Kivun läpi. Jep. Tästä tulee paskatreeni. Tästä tulee vitun kivullista. Oh yeah. Ihanaa. Ja minuutti 20. Aqui geralmente a gente pula 10 minutos. Aqui. Sabe? Aí a gente começa com 3 minutos, aí depois aumenta para 4, depois aumenta para 5, aí vai subindo até os 10 minutos. Tá doendo muito? Crampa. Faz sobra. Isso, movimenta sobra. Isso, pá. Quando der os 3 minutos aí você fala, tá? Pá, pá. Kaks, yks, kolme minä meni. Fuck. Au! Ah, fuck! É o joelho? Pega no joelho. Crampi. Aqui. Sim. Quadriceps. É. Acho que é câimbra. É câimbra? Ah, bom. É bisbolico. Fox. Mas as pernas do que você neta? As duas mãos. Tu pode tocar. É como se fosse um combate. Só que a gente não vai socar. Ele vai só. Toca. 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 Tocou? Sombros. É. Toca e não ser tocado. Pesa aqui? Isso, é normal. Mão baixa, não depende. Só tá. É como um treino pra esquiva. Tá. Ok. Eu defendo, você faz os tocos? Não, os dois. Os dois? Os dois. Eu faço e eu faço. Tá. Livre. Ah, ok. É. Joo, tässä oli joku 6 minä. Kuusi minuuttia. Agora vamos tocar no abdômen, tá? Só abdômen. É. Abs still. É. Tá ligado?
Pegou, vai. Quer fazer esse? Sim. Tá. Peguei. Aqui? Isso. Não, não, não puxa. Não puxa? Tu, não. Tu só bate que ele vai subir, ó. Tá. Ah. Entendeu? Entendeu? Ó, tô aqui fechadinho, ó. Pode fazer? Pode. Isso. Aí tu gira a mão pra cima, assim, ó. Pra encaixar o golpe. Provavelmente? Isso. Mas não bota força. Não? Não, força não, senão meu vai. Sim. É costelinha que tá só sim. Osso. É fazer rápido sem força. Isso. Mas eu fazer força abrir. Isso. Ok? Uhum. Ó. Isso, entendeu? Uhum. E volta a mão no rosto. Isso. Gira bem pra cá. Tá. Ó. Isso. Entendeu? Ah, gato, mala não opina. Sátana, tu vai ser você. Pegou? Cruzou. Corregou? Cruzou. Escorregou, cruzou, agora eu quero gancho. Escorrega, gancho. Gancho, isso. Tu não baixa, tu só induz, faz ela. Pum. Pum. Tá. Puxa, isso. Isso aí que eu quero, entendeu? Uhum. Ó, puxou? Isso. Puxou? Isso, puxa. Isso. Jogou? Cruzou. Bom, cruzou. Cruzou, jogou? Isso, cruzou. Jogou, cruzou, pum. Jogou, cruzou, pum. Jogou, cruzou. Jogou, cruzou. Jogou, costela. Um, dois, três, quatro. Aê. Quanto mais tu abrir esse cruzado, mais encaixado vai ficar, tá? Tá. Tá. Um, dois, três, quatro. Busca a minha cabeça. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aê, esse aí foi bom. Aê, viu a diferença? Quanto mais tu girar esse dedo direto, mais o cruzado vai sair encaixado. Aê, viu? Isso. Volta a mão no rosto, sai rapidinho. Isso, volta a mão no rosto, deixa eu passar. Isso. Fechou. Vai, fica, estica. Estica, estica bem. Ih, vai pegando, hein? Agora sim, direto pra novo. Vamos lá. Isso. Não vai. Isso. Abre mais esse cruzado. Já tá passando muito pra lá. Bate aqui só ele. Isso, vai. Gira e volta. Isso. Cai e volta. Cai pra lá. Volta. Aê. Isso aí. Sequência? Aham. Foi. Pum. Isso. Foi. Pum. Aê, garoto. Foi. Entendeu? Entendeu? Ah. Bem igual coisa de alguém. Você tá mais sem fazer isso aqui, ó. Parafusando. E ela entra. Tá ligado? E ela entra bem encaixada. Direto. Direto. Gira, gira, gira mais, vai, gira, foi, um, dois, gira, vai, já vai abrir o topo do barulho, foi, joga mais, direto, isso. Estica bem, foca em estigar. Pum. Aê, esse é teu estímulo, tá ligado? Yep. Pá, pá, vai. Tchá, isso, vai. Tchá, isso. Tchá, isso, um, dois. Tchá, isso, quatro. Um, dois, três, quatro. Tchá, tchá, isso. Epa. Ah, campeão. Oi, Vitor. Mistä krampa. Sou Leus. Fuck. Okay. Os cramps, não pode continuar. Ah, tá bom, caralho, eu gostei muito. Ah, fuck. Eu preciso só. Haluat toi näkö videolle? Mun pohja näytti vitu oudolle. Hyvän näköisiä oli. Joo, vitsi, kun mä haluan just hippaa. No huomenna oppii lisää. Jep. Tänään mennään buffaa syömään syödä, kun saatana sijat. Tää vitsi voi gei. Eu gostei muito ja aprendi muuta apia. Ah. Vittu hyvä. Ai jää, mulla niin. Mä luulen, että näkyy videolla tämän pohjakramppi. Meni ihan hassun näköiseksi pohja.
mulla kramppaa joka puolella hauikset, porkut. Fuck. Muita krampi. En ole komein muuttu sun tän. Eu também tenho que baixar o peso, né? Eu tô tendo que baixar peso pra 51. Ficou até bom. Quando você precisa ter tamanho? Essa é a segunda-feira ou? Pelo menos, siis, viikon päästä. Tää on vissiin Brasilian isoin nyrkkeilyturnaus. Mä pääsin ymmärtää, tää on viikon kertoo, kun hän nyrkkeilee. Campeonatese. Brasileiro. Vai Olympia? Olympiksi. Eikä olympiapaikkaa vissiin haetaan tuossa, eikä maajoukkoa ja tämmöseen. Jumalauta. Mut se menee sillä, että silloin niinku koko viikko nyrkkeilyy otteluita ja sit joka päivä pitää päästä painosta läpi. Et weigh-in aamulla ja iltapäivällä otteluun ja sit taas pitää niinku alkaa seuraavan päivän weigh-in päästä niinku läpi. Niinku rankkaa menikin, mut silloin vasta viikon päästä. Se ja se on jo niin kuin aika lailla siinä painoluokassa, että siellä vissiinkin kilo tai puolitoista kiloa pitää pudottaa nykypainosta, niin se pystyy syödä meidän kanssa tuolla buffassa sitten. Niin me lähdetään buffaa syömään, latautuu pitusti sushia ja soijaa, nyt tulee suolaa ja mulla kramppaa ihan vittu joka puolella. Varmaan vittu huomenna paketissa saadaan, kun niin paljon kramppeja tänään. Tosi siisti on treenaa, vitsi, jos tätä voisi tehdä joka päivä niin kuin, sille, niin kuin, tai sanotaan näin, että jokainen treeni saisi tällaisen opettajan tähän. Niin vitsi taisi makeeta. Mä opin niin kuin, joka treenissä, mä vaan niin kuin aina. Tää on siisti juttu, kun me ollaan aina kuvattu jokainen ohjattu treeni. Et joo, mä oon treenannut itse fysiikkaa ja hakenut säkkiä, mutta en mä vittu opi siinä mitään. Näissä mä opin ja sen niin kuin, huomaa varmaankin siinä videossa ja ainakin mä tunnen niin kuin sen eron tekniikassa ja kaikessa. Ongelma vaan se, että mä asun täällä Jumalan selän takana vähän niinku, ja täällä ei oikein oo hirveesti niinku kamppailuvalmentajia, että hän tuli niinku, mä niinku tilasin mestarin tänne mun kotiin ja majoitan sen ja ruokin hänet ja näin ja maksan ihan hyvät hinnat. Sanotaanko näin, että mä maksan 2 kertaa enemmän, mitä se normaalisti sais niinku kotona valmentamisesta ihan vaan niinku röyhkeästi omin sen itselleni. Hän itse asiassa ehdotti mulle, että hei, tarviks joku nyrkkeily coachaa, mistä mä sanoin, että jos sä tänne tuut, niin teille tulee Bobby! Bobby äsken maukui jossain, kun tässä parasit. Tän kissan nimi on Bob Marley. Miksi se nimi on Bob, niin väri. Ja poltti lapsuudessa aika paljon pilveä kommunissa. Ja second hand smoking on ollut vähän vahvaa ton elämässä. Siksi onkin vähän kassalle ja kehittynyt normaaliksi. Se on vähän silleen, kattoo kierro. Jep. Mutta joo, on ollut kyllä mahtavaa. Mahtavaa ja hänellä on myös kontakteja itse asiassa noihin isoihin ottelueventteihin. Niin katsotaan, jos hän pystyisi auttamaan samalla paikkaa. Meillä on jo luvattu, yksi paikka lupasi mulle, että saat tulla tekemään tänne niin show-otteluun, jos haluaa niin ison. No itse asiassa sama, missä Toni otteli, niin sinne mä saisin niin mennä ottaa matsia, mutta pitäisi löytää joku kumppani vaan, kenen kanssa mä menisin sinne painimaan. Niin, katsotaan, jos löytyy joku tyyppi ja lähdetään sitten treenaa sitä varten. Mutta eikä mitään, pakataan kimpsut ja kampsut ja lähdetään syömään.